No se ei ees niinku tän ero. Niin. Tää ees villi. Mäkin koitan. En mä jaksa enää. Lähen kotiin, ei täällä mitään tekemistä. Minä olen Dimitri Heidem. Hei. Ei tule kansaa, niin minä näytän sinulle uuden jutun. Mikä se on? Saat nähdä siellä. Mennään. Missä mä olen? Vai missä sinä olet? Minä olen maailmassa, jossa kukaan ei selviä. Vai jos olet minun kansani? Voitko tarkentaa? En. Meidän pitää mennä tuonne, jossa on yksi ihminen. Kuka? Hän ei kertonut nimiänsä. Mennään vain sinne. Ootko sä ihan varma? En. Kuka siellä? Minä olen Dimitri Hilja. Ah, Dimitri! Sisään! Mitä? Mä olin hiljaa! Sinä
pääsin normaaliin elämään. Mennään sinne. Mitä on tapahtunut? Siis mä yritin liikuttaa sitä. Tuleeko ne takas? En mä tiedä.